siistiä. Joo, siis se on puhun nimenomaan ilmiöstä. Ei pelkästään tehdä hyvää joukkue, vaan tehdä ilmiö paikalla. Se on 100 kertaa kovempi juttu. Suomessa on paljon hyvin palvelujoukkueita, jotka ei kiinnosta ketään, mutta se on kova juttu, kun luodaan sen ympärillä ilmiö, että se koko paikkakunta on ilmiösti herää eloon. Se on semmoinen paikallinen yhteinen ylpeyden aihe ja yhteisyyden osoitus. Niin näin, jotka tän ilman on laittanut pystyyn, niin kyllä nauttii olkokunnia. Urheilupalvelu ilmiö pystyn laittaminen Suomessa, niin se on tosi kova juttu. Tuonne tällä vilpittömästä.